No niin, tässä on tää meidän kesämökki. Tää Hakala, missä on tuo navettarakennus. Sitten meillä on aika iso tuo pihapiiri. Paljon nurmikkoa leikattavana. Tossa on tuo meidän äiteen ostama grillikota. Sitten on tuo varsinainen mökkirakennus. Ja siinä meidän lapsukaiset keinuu. Tossa tultiin ennen meidän tänne pihaan, mutta nykyään se on sitten tämmöisenä metsikkönä tuo tuloväylä. Menkää nyt sinne kodalle päin, niin nähdään vähän kodalle. Näin iso pihapiiri, että tosiaan tänne tuolla on tyttäret armaata.